Mitä jos ihmiset, kun ne kuulee, että sä oot villiruokakokki, niin mitä ne niin ajattelee villiruuasta? No, monet ajattelee, että se on nyt joku tämmönen trendijuttu. Mutta niissähän on villiruoan keräämisessä tosi pitkät perinteet Suomessa. Ja toinen asia ehkä se, että se vaatii vähän sitä lajituntemusta, mutta myöskin aikaa. Että aika pitkään sitä saa kykkiä, että saa sitä tarpeeksi sitä materiaalia kasaan. Niin, luontohan voi olla välillä varmaan aika arvaamaton, että ei voi olla varmaan missä vaiheessa kasvukautta mitkäkin kasvit. No pitää vaan käydä luonnossa ja katsella, että missä vaiheessa se kasvu menee. Mutta tosiaan nyt on kevät vähän myöhässä ja kesä myöhässä, niin aika pientä on vielä. Okay. No sit pitää vaan kerätä tosi paljon enemmän. Niin, se vaatii vähän enemmän aikaa. No mitä me tänään sitten ollaan tultu hakemaan? Meillä on toi lapio. Me kerätään tänään takiaista. Siis niitä pieniä tarttuvia palleroita, jotka jää vaatteisiin ja on tosi ärsyttäviä saada irti. No me kerätään tänään... Ei tarvitse kerätä, ne tulee itsekseen, kun kävellään tuolla. Joo, totta. Mutta tänään kerätään takiaisista juuret. Se on tähän aikaan vuodesta hyvä. Okei, ai vähän niin kuin ne voikukajuuret silloin syksyllä. Kyllä. Okei, no mutta mennään sitten. Kato. No, se on hyvin samannäköistä kuin raparperi, mutta tää on nyt siitä takiaista. Tää? Mutta ei tässä ole niitä palleroita ollenkaan. Tuolla on palleroita noissa kuolleissa kukkavarsissa. Ne on viime kesäisiä. Takiainen on 2-vuotinen kasvi. Ne on jo edelliskesäisiä. Nämä on nyt tokan vuoden kasveja. Okei. Ja myöhemmin tulee sitten tämän vuoden nuoret. Voiko näitä käyttää, kun ne näyttää niin paljon raparperilta, niin näitä varsia ja lehtiäkin? Tässä itse asiassa paras osa takiaisesta on kukkavarsi, mikä täältä keskeltä kasvaa. Mutta juuri on tähän aikaan vuodesta tosi hyvä siihen kukintaan asti. Selvä. Onko riskiä, että kerää jotain myrkyllistä? Kunhan tunnistaa, että se on takiainen, niin se riittää. Koska takiaisia on 4 eri lajia Suomessa, mutta ne vähän risteytyy keskenäänkin. Ne on samannäköisiä. Joo, mutta nämä on kaikki syötäviä kyllä. Tää on tämmönen iso tukevalehtinen kasvi samalla lailla kuin raparperi. Vaalea alta ja tommoset voimakkaan tommonen suonikas tää alapuolelta, vähän karvanen. No mitenkäs me saadaan nää nyt ylös? No, niissä on tosi pitkä juuri, eli pitää varovasti kaivaa lapiolla syvältä, ettei katkaise sitä. Helpoin on kääntää ihan kunnolla multaa. Ihan niinku isoin määrin multaa kääntää lapiolla. Noniin, kääntöhommiin. Jep. Noniin. Katsotaan kuinka kovaa tässä maasta. Noniin. Tässä on vähän usein, kun mä otan vähän tästä edestä tuota ensin, niin... Ai, nyt sä niinku seivaat, että se ei mene se juuri Joo, mä teen vähän pientä apukuoppaa tuohon. Katsotaan. Vähän kovaa maastoa saa. Saanko mä kaivaa sit seuraava? Se saat tosta nyt ruveta setvimään sitä sieltä, kunhan saadaan... Herra Jumala, sieltä nousee iso köntti maata. Noin, kato, kannattaa ottaa iso köntti, niin. No niin, kato, tää tulee 2. Siitä tulee 2. Nyt pitää olla varovainen, että se ei mene niinku... Voi, eihän tää lähde. Kato, sun pitää sitä lähteä irrottaa. Täältä ympäriltä. Niin. Oho, kauhea jööty. Herregud. Onpa suuri. Mutta tää on tosiaan aivan piikkisuora. Joo, se on vähän maastosta riippuen, että jos on oikein sorasta maastoa, niin sitten se lähtee haarautumaan. Okay. Multamaassa ne on suorempia. Okay. Kato, täältä tulee iso. Kato, kyllä tässä on syötävää. No. Tää on Aasiassa myöskin kauppajuureksena takiainen nimellä kopo. Okay. Täällä on niinku uskomatonta ajatella, että täällä on niinku ympäriinsä niinku kävellään juuresten päällä. Niin se on kyllä jännä, mitkä kamat päätyy ruokakauppaan Suomessa. Että miten kuka on päättänyt, että mitä me syödään, jos kerran nääkin kävisi ihan hyvin meidän lautasella. No nää käy todella hyvin. Miksi näitä ei sit myydä ruokakaupassa? Miksi ei heviosastolta löydy takiaisen juurta jostain lantun vierestä? No sitä mä ihmettelen. Hei, saaks mä kaivaa? Ilman muuta. Noniin. Tossahan on monta vissiinkin. Joo. Sit voi taas vähän ottaa veke. Joo. Tää on niin jännää kaivaa näitä juuria, kun ei tiedä, mitä sieltä nousee. Se on siellä piilossa. Sitten sieltä tuleekin ihan sairaan iso. Sitten ei ikinä tiedä, vaikka olisi isot lehdet, niin se voi olla pieniä ja toisinpäin. Mutta yleensä isoissa lehdissä on iso juuri. Tsiikaa. Tätä. Tadam!
Täällähän näitä on. Mä ajattelin laittaa annokseen ton takiaisen juuren lisäksi vielä pihlajansilmua. Okei. Ja monet luulee, että pihlajasta syödään vain marjat, mutta tässä alkukesästä on silmulasesonki. Villiruoassa just parasta se, että eri vuoden aikoina samasta kasvista saa eri osia käyttöön. Esimerkiksi, siis ihan alkuvuodessa juuret, sitten tulee just silmut, sitten kukat, sitten rupeaa tulemaan marjoja ja näin päin pois. Välissä vähän lehtiä. Okay. Siemenet syksyllä. Joo, no varmaankin tuo on tosi monelle uusi juttu, koska yleensä mielletään just ehkä villiruokakausi kevääseen ja sitten todellakin pihlajasta vaan ne marjat syyskäyttöön. No se sesonki on sen takia keväällä, että silloin kaikki on samankokoista. Mutta pientä varpua ja pientä kasvia löytyy kyllä sieltä juuresta sitten ympäri vuoden, tai ympäri pitkin kesää, mutta ne on vain sitten pitää valita sieltä. Keväällä saat vetää viikatteella nättiä niittyä. Mutta tosiaan tämä pihlajansilmu on ihan sairaan hauska makunen. Maista ihmeessä. Varmasti jostain tuttu maku, vaikka et pihlajansilmu olisi syönytkään koskaan. Tosi yllättävä kukkea, mutta myös karvasmantelinen. Tämä maistuu siis karvasmantelille, aivan kuin sitä söisi. Ihan pimeätä. Mutta todella hyvä makusta. Miten näiden silmujen keräämisen kanssa? Onko tämä ihan joka miehen oikeuden parissa? Ei näihin tarvitse maanomistajan luva. Marjat saa kyllä kerätä, mutta näihin tarvii luvat. Okei. Nämä sairaan hyviä. Alright, kerätä vaan. Paljonko me tarvitaan? No jos mitään rasiallinen saadaan, niin varmasti riittää tähän annokseen. Okei. Sitten dinnerille saakin kerätä ihan niinku älyttömät määrät, mutta nämä on niin helppoja kerätä, että se ei ole varmastikaan mikään ongelma. Nyt on justiinsa sesonkin parhaimmillaan näistä pihlajansilmuista. Ne on niinku tommosia, ei ole vielä niinku lehden näköistä, mutta aika helposti näkyy lirtaa. Joo, todella easy. Sitten kun näitä on tarpeeksi, niin haetaan vielä tuolta kalliolta isomaksaruohoa. Se on myös helppo kerätä, sit on ihan kaikkialla. Okei, miltä se näyttää? Se on semmonen iso nahkealehtinen. Isot lehdet, se maistuu vähän sokeriherneeltä. Wow. No tämän päivän annokset on kyllä sitten uutuutta tulvillaan, kun mä en ole maistanut näistä meidän villiraaka-aineista mitään aikaisemmin. Hyvä, sä pesitkin jo noin takiaisen juuret. Joo, mä kiinnostaa paljon, että mitä näistä tänään tehdään. Annokseen tulee takiaisen juurta 4 eri tavalla. Sitten meillä tulee lisäksi nyt pihlajansilmuja ja isomaksaruohoa. Okei, kuulostaa oikein hyvältä. Ennen kuin mennään tuohon takiaiseen, niin aloitetaan savustamisella. Elikkä tästä savustamisesta, se on nyt vähän niin kuin päivän teema. Ihmiset ei oikein taju, ihmiset savustaa vaan kalaa, mutta savustaminen sopii ihan todella laajasti juttuihin. Savustaa voi melkein mitä tahansa. Meillä on nyt 4 juttua. Elikkä levittele siitä noi alumiinivuuet. Okei. Yhteen tulee noi karkeat merisuolat. Okei. Yhteen tulee öljyä, 2 senttiä pohjalle. Yhteen kauraruokaa ja yhteen laitetaan ne pihlajansilmut. Eli me savustetaan nämä mausteet itse niin kuin pääraaka-aineen sijaan. Kyllä. Aika jännää. Ja toki toi pihlajakin menee semmoisenaan savustimeen. Mutta näistä saadaan savusuolaa. Sitä voi olla vaikka suolamyllyssä himassa. Sitten se voi käyttää kaikkeen maustamiseen ja kaikki maistuu sitten, saa sen hienon savun. Koska yleensähän savustetaan se joku kala tai liha tai muista maustetaan jollain muulla. Niin me tehdään niinku päinvastoin. Aivan totta. Sitten vaan savustimeen. Myöskin sillä, että millä se savustetaan, on merkitystä. Tänään meillä on pihlajansilmua ja normileppähaketta, niin kuin 50-50. Se saa myöskin sitä pihlajanmakua siinä savussa. Riittääkö noin pieni määrä? Kyllä se riittää. Tuossa priimuksessa on aika pienet noi polttimet, niin mä laitan niiden kohdalle, niin se ei tuolla noin suuttaa turhaan noi kulmat. Okei. Mä tein käyttää sitä pitäisi olla siellä niinku paljon. Selvä. Näin. Sitten vaan boksit tänne. Eli öljy, suola,
silmut ja kauraruoka noin. Näin. Hyvä. Siitä. Sitten. Noin. Kauanko niiden pitää olla? Joku 10 minsaa riittää. Yleensäkään niin ei kannata ruveta savustaa mitään tuntia. Kaikki menee vaan ylikypsäksi. Okei. Kuoritan takiaiset. Niistä voisi ensin leikkaa päät pois. Tarkoitatko siis nää vai nää? Niinku... Päät molemmat sekä että. Okei. Eli tyli tälle. Joo. Vai enemmän? No kato, että mistä siellä rupeaa näyttää hyvältä. Ota sen verran pois ja jos se näyttää... Jaa, aika hyvä. Ihan sairaan hieno! Sitten toinen pääty. Ja Ja upea tuoksukin. Ei vitsi. Kuinka paljon maata? Näin. siitä vaan, joo. Siis uskomatonta kamaa. Tämmöisiä meillä kasvaa tuolla ympäriinsä. Jengi ei tiedä, että Ja toi kuori lähtee vielä noin helposti. se lähtee aika helposti. Nämä on tosi hyviä takiaisia. Silloin tällöin ne on semmosia jotain ihan säkkyröitä ja jos ne on huonossa maastossa. Mutta nämä on hyvästä multamaasta, niin ne on suoria ja jämäkkä. Sairaan hieno. Okei, mä Ja leikkaan. näissä on kanssa, nämä tummuu aika nopeasti. Jos haluat, että ne ei tummu, niin ne voisi laittaa sitruunaveteen välittömästi sen jälkeen, kun ne on kuorinut. Niin se vähän estää sitä tummumista. Alright, sitten avataan. No. Mikä tuoksuu? Mut tulee kyllä kala mieleen heti, vaikka tuolla ei kalaa olekaan, eikä siellä ole varmaan kalaa ikinä ollut, niin tuo tuoksu on niin kalaisa, koska tän yhdistää nimenomaan siihen Niinhän se on. kalan savustamiseen. Tuolla on pihlajat. Vähän kyllä meni henkeen. Mut itse asiassa otan toi savusta. Yes. Hei, otetaan tää suola ensin tästä tonne mortteliin, niin päästään sitten käyttää sitä maustamisessa. Okei, eli me otetaan näin. On niin hyvä. No huhhuh. Ihan hittikama. Kato, pyöräytä sitä pikkusen, niin saadaan maistaa vielä noin pihlajasilmut. Ois vähän hienommaksi voinut. No, ei se mitään. Aika kimpaletta. Mitä? Yes. Siellä on myös yksi murhainen. Vähän öljyäkin. No niin. Jes, hyvä. Maistetaan niitä. Tää. Tää on siis aivan kuin kalaa. Niin kuin rakennekin. Maistuu savuahvenelta. Mä siis maistoin ennen kuin sä laitoit, niin mä heitin yhden suuhun. Ja mä maistoin siinä pihlajas niin kuin just sen karvasmantelin. Mutta rakenne on muuttunut nyt sellaiseksi, että jos pitäisi silmät kiinni, niin mä luulisin, että mä syön kalaa. Eli sitten otetaan tuolta toi isoin noista takiaisista ja leikataan sitä ihan niinku paperin ohueksi siivuksi. Ops. No se nyt ei ole ihan, mutta siitä. No, tähän saa käyttää aikaa niin, että tulee nättiä. Sitten sä voit laittaa niitä vaan, tuohon levälleen ja suolata ne kevyesti. Ja ne on jotain rahoja jostain Afrikan tähdestä. Ei kun timantteja, piti sanoa. Niin. Eli täältä näin. Tehdään tämän takiaisen juuri 4 eri tavalla. Eli noin ihan ohueksi leikattuna ja sitten suolattuna. Sitten isommat palat fritataan nopeasti. Sitten grillataan tuolla parillalla ja myöskin kypsennetään kokonaisena tuossa savustetussa kauraruokatuotteessa. Okei. Täällä on parilla pannu kuumana, niin mä rupean grillaamaan noita ja sitten mä laitan myöskin tuon kastikkeen. Eli ihan tällaisina laitat ne? Joo. Okei. Mä laitan myöskin tämän savustetun kauran tänne kattilaa ja pistetään siihen kypsymään muutama Eli luimara. pitääkö nämä vetää pienemmiksi? Vois laittaa vähän pienemmiksi kyllä tähän. Mä siirrän nämä Joo. pennoset sivuun. Vetäisinkö puoliksi? Otetaan noin vähän pienemmät tuohon grilliin. Noin vaikka grilliin. Ja sitten noin vois laittaa vaikka 3 osaa. Okei. No. Joo. Sinne vaan.
Loput. Yes. Vähän suolaa perään ja laitetaan sinne kypsymään. Mut noin mä luen tonne parillaan. Eli penslaat ne öljyllä vai? Kyllä, savuöljy pintaa ja sitten parillaan. Joo. Ai kun grilli tirisee ihanasti. Mitäs sit mä teen? Mahtavaa. Oisko mä? Ihan sairaan hyvää. Sä voisit oikeastaan noin isommaksi ruohot, niin pistä siihen vähän tuota öljyä kanssa sekaan ja suolaa. Okei. Se on niin yksinkertaista. Ei mä siirrän No, noita. sitä voi laittaa vähän. No joo, pensselilläkin menee. No ehkä tälleen menee vähän helpommin. Täällä on valmista. Kiitos. Nostellaan täältä Noin. pannusta. Noin. Ui kun näyttää herkulliselta. Tuolla on toi soosi ja kypsät takiaisen juuret. Laitetaan vielä frittiöljy tulelle. Eiks tää on nyt vika juttu ennen kuin me aletaan kasaa annosta? On joo, ja nää tulee tosi nopeasti. Yes. Näitä ei kannata polttaa, näihin tulee vähän kitkerä maku, jos nää pistää ihan tummiksi. Oh yeah. Oh yeah. Kiitos. Ui, onpa kaunis annos. Sitten vaan maistelemaan. Mistä pitää aloittaa? Tää on nyt se fritattu, eiks niin, tää isoin? Isoin palanen tätä takiaisen juurta. Tää on tosi paljon niinku parsaa söis. Siis samanlainen rakenne. Se maku on niin kaikista lähimpänä mustajuurta, mutta tosi mieto ja tommonen pähkinäinen. Noita isommaksi ruoho on niin hyvää. No täydellinen tässä annoksessa tuomaan sellaista pehmeyttä, kun se rakenne on tosi helposti hajoava siinä, missä tää juuri on kuitenkin vaatii työstämistä. Niin tosi hyvä balansoimaan. Eri rakenteet, niin ne tuo tähän annokseen sellaista kiinnostavuutta. Mä muistan lukeneeni, että joskus ennen sotia vielä, niin takiainen on ollut ihan apteekkitavaraa. Ja sitä on käytetään lääkkeenä muun muassa keripukkiin, ruusuun, märkiviin haavoihin ja syyhyyn, hyvää ruokahalua ja niin edelleen. Oli terveysvaikutukset mitkä tahansa, niin ainakin tää on lähiruokaa, vegaanistakin ja todella hyvän makusta. Tää pihlaja maistuu niin kalalta. Tää on uskomattoman lihaisaa kyllä ollakseen täysin kasvisruokaa. Olisi kiva testaa tätä jollekin semmoiselle ehdottomalle lihansyöjälle. No, pianhan me päästään testaamaan. Totta.